Saimaan pojan pitää alkaa nyrkkeilemaan kovasti, jos voitto meinaa hakea tässä ottelussa. Siellä oli kameramiehet vielä mukana kuvioissa ja yleisö antaa aplodit ja näinhän se pitää ollakin, jotta saadaan taltioitua hyvää kuvaa. Evisen aloittaa hyvin oikealla koukulla, nykäisee tuosta taimaalaisen vasemman yli. Nyt vasen koukku, taimaalainen pakittelee ja taas taimaalainen oikeakätisesti nyrkkeilee. Mutta se on mun mielestä semmoinen vähän niin kuin epävarmuuden merkki, jos se vaihtelee puolta. Tai sitten täytyy olla todella taitava, että pystyy olemaan käsillä, että se luonnollinen puoli niin on kuitenkin aina se parempi. Ja sitten jos sitä joutuu vaihtelemaan, niin tulee epävarmuutta. Ja toihan olisi kanssa ihan mielenkiintoinen nähdä, jos Suomeen jossain vaiheessa järjestettäisiin vaikka raskaan sarjan, löydettäisiin 6 miestä Pohjolasta ja heille laitettaisiin tämmöinen turnaus. Eli ottelija tulee saman illan aikana useampaan otteeseen kehään. Ja nyt alkaa olla valmis. Ja toivotaan, että tuomari laskee pihalle ja niin tekee. Pisti aallot ja se on asiaan tasarahaa. Evertonille upea voitto. Meteoliiton Intercontinental ja norjalaista menee suorana Norjaan. Tää lähetys.